Tervepä terve. No niin, nyt olis tuulekaatoi luvassa. Täällä kävi rannikolla pieni myräkkä ja nyt selvitellään nyt näyttää. Ja jos et nyt ennen ole vielä kanavaa tilaillut, niin lait tilaukseen, niin näet sitä, koska tulee uutta videoa. Piti viime perjantain mennä vähän niinku ajokoneet ajamaan ja toi Tuomakseen soittelinkin, että missä päin ollaan. Se oli Ahalasissa jossain kivikossa, niin totesin, että ehkä mä pidän rokulipäivä. Ja aika lailla verotti toi, oliko se nyt sit Aila-myrsky vai mikä tuo nyt mahtoi olla. Näitä just harvennettuja leimikoita. Aikalaan näytti tuossa matkavarrellakin olevan näitä tuulikaatoja. Ketju menee kyllä ihan kiitettävästi. Laho vikaa jonkin verran, että joutuu joka ainoa puu katsomaan, onko laho. Jori kävi täältä alkukesästä, se kävi täältä vanhat tuulikaadot hakemasi. Mä tein tuohon toisen puolen aukon ja harvennuksen ja nyt käydään nää sit kaikki nyt sit uudestaan läpi. Ei mitään kauhean herkkuja. Työkaverilla tänään oli mennyt lämmityksen vesiletku, tai se mikä menee vepastolle, ja toi kävi sit hakees hallut vähän lisää jäähdytynestet ja tehtiin siihen sit vaan pieni väliaikainen liitos. Sen verran vittumainen letku vaihtaa täällä mettä, niin vaihdetaan se sitten kun mennään hallille. Ja. Tarvii katsoa, jos tuossa olisi, jos viikonloppuna olisi joku hyvä mesta Tuomaksella tuolla ajokoneen, niin vähän tekis mieli vähän vaihtelun vuoksi käydä ajaa sitäkin taas. No, en oo nyt sit taas ihan hetken aikaa. Siin kymppikympillä viimeksi olin ajeleen. Ettei totuusala unohtuu, että millainen härpäkä se on. Tulee elävää puuta tää. Elävää puuta, et ei oikein paikotelle suoraan, tai semmoista ärsyttävää, et ei
oikein osaa varmaksi sanoa, että onko se nyt tukki vai meneekö se kuituks. Joo. Tää nyt ei onneksi nyt iso. Tai no, kyllä tässä nyt hehtaareita nyt ihan hyvin, mistä tää tuulikaarat kerätään. Sillain nyt hommaa kyllä ihan hyvin. Se oli aika lailla tää rannikoseutu, mistä missä se nyt aika lailla tuhoi teki. Eniten. Tästä kun mennään 30 kilsaa mereltä poispäin, niin siellä on sitten oikeastaan jotain yksittäisiä puita. Täällä on sitten taas mennyt vähän niin kuin isompia alueita. Ruotsissa kun oltiin, niin siellä oli moottorisahaukot, ne katkaisi tosta tyveltä valmiiksi, että toi ei mennyt niin paljon ketjuin, oli ne viritteli tohon moottorisahan pakoputkista semmosen pakokaasu voimalla, niin se puhalsi se puruttu noin hiekat tosta ainakin suurimman osa poija. Tarvitsisi kehittää joku systeemi näihinkin, jos näitä joutuisi enemmän tekemään. Ei näitä onneksi kauhean paljon ei joudu tekemään. Se olisi taas tietysti, kun tää tarvitsee risut kerää kasaan, niin tästä on vähän tuo oma haasteensa, että sä saat jonkin näköiseen kasaan. Ei nyt kauheita kantoja, että kyllä sen kuusikos vielä menee, mutta sitten jos mäntyy jo kauheasti, niin kyllä ne on kyllä aika haastavia, kun se on sen verran kiitua maassa se, ja sitä ei sit oikein enää sitä juurakkoa mihinkään liikuteta. Se tosta aika hyvin se mutkan näkee, kyllä noin karsintaterät aika lailla antaa osviittaa kauheasti, kun rupee lastuu tosta lentää tosta reunasta tai puureunasta. Kyllä se aika lailla mutkaa tarkoittaa. Lähtisikö se lysikkos? Joo, katsotaan. Viikko alkoi tänään remontilla, nyt on maanantai. Nyt on. Katsotaan, yleensä ei kauhean hyvää lupaa, on kyllä niin paljon osia vaihdettu, että toivotaan, että se oli vain yksittäistapaus. No niin.
onkin sit semmonen kohta. Ja oikein mistä aloittais? Onko se jollain tavalla, tuntuu nyt tätä lahoa tässä kohtaa aika paljon, niin maaperä on aika pehmeä oloinen. Osa syy varmaan se tietysti, että nää on kaatunut. Kyllä sen on aika puhakka on kyllä käynyt, kun poikki näyttää menevän olleen aika paljon. Ei olis kauhean häävi ollut täälläpäin. Asustella on varmaan aika lailla ollut tiet tukossa. Synttärit olis huomenna. Huomenna toivotaan, että saa viikonloppu. Viettää pienen nollauksen. Jos ehtii. Ja. Ajokonekin oli mennyt nurin vahinkaan, että tästä on tahallista. Itse onkohan mä kaatanut kolmisen kertaa vai neljän kertaa? Kolme, neljä kertaa. Kyllä se oma aikas sen jälkeen otti, kun tuo uskalsi taas ajaa vähän niin kuin normaaliin vauhtiin sen kaatamisen jälkeen. Piti tehdä yksi video tuossa, usko siitä pari-kolme viikkoa aikaa oli tuossa yhdellä työmaa, siellä oli ylisuuria puita, niin tai se oli aivan järkyttävää mettää, järkyttävää kokoista mettää koko leimikko, se oli niinku rantatontti ja en tiedä, kyllä varmaan 200 vuotta oli, että heilahtaa ne puut ja se oli kyllä, sanotaan, että ei vaikka isoja puita nyt hieno kaataa, mutta ne oli jo siinä mielessä kamala kaataa, että siellä oli sähkölinjaa ja oli jos jonkin näköistä mökkiä ja paskahuussia ja kaikkea perseestä perämoottoria, niin toi siinä tuli kyllä sit metsuri kyllä kaveriksi kyllä auttamaan ja oli kyllä ei siinä tarvinnut kyllä niinku, se on jollain tavalla niin piru hienoa kuin silloin kun ammattilainen on siinä asialla, niin ei tarvii se enempää miettiä, kumpikin tietää mitä seuraavaksi tapahtuu niin, ja mihin päin kaadetaan ja millain tehdään, niin
oliko isoin puoli 4,9 mottia, mutta siitä jäi sitten. Siitä joutui ottaa metri tyveltä pois ja sitten meni vielä latva poikki, mutta se oli todennäköisesti oli se 5,2-5,3 mottia ehkä. Ehkä, että siinä oli ihan... Kyllä semmosia mettää, kuita nyt mettässä on kaadettu ihan pienellä pelaamisella. Tuo se oli vähän just niitä taloja ja sähkölinjoja ja asfalttitien takia vähän. Sitten oli vielä järvi, mikä puhalsi. Piti olla niinku tyynikeli, kun siinä mennään, mutta ei se nyt sit ihan sitä ollut, kun sieltä järveltä koko ajan puhalsi tulemaan. Aika mielenkiintoinen kyllä. Tuli kyllä ihan mielenkiintoinen raakkeroprosentti sieltä. Että. En edes tiedä, mitkä suurin osa syystä oli, että oliko ne sit liian isoja jo vai mikä. Kuitenkin nyt katkaisuikkunaa meni kaikki. Parempi kuin ei kyse. Siittyä vasta enemmän. Millain oikein on? Onks tää nyt päällimmäinen vai? Yhtäkkiä jos on ruvennut kaatua nää puut ihan mihin sattuu. Siitä vähän pois, niin ei oo ajokoneen ihan niin vittumainen. Vittumainen ajaa tuo kanni, kun se on saatana muuten aina pohjastas kiinni. Eikä se kyllä häävinäköinen olekaan. Muutama työmaa tuli ajeltua silloin, kun Tapani myrsky oli, niin sellaisia työmaita, en nyt muista, se oli vielä vanha firmakin, tai se eikö se ollutkaan. No, ei ollut kuitenkaan meidän vakiomoto, kenen verran ajeltiin, jumalauta, oli kyllä sitten semmonen raatteen tie, että sieltä ei oikein tahtonut paikkaa löytää, mistä olisi eteenpäin päässyt. Että siellä oli kyllä metristä kahteen kaikki kannat, että mä en tiedä millaisen motokan siellä oli päässyt edes menemään. Aivan paska. Siinä oli laho. Laittaa pian enemmän valoa päälle, mutta hyviä viitis, kun se rupee peilaamaan niin ärsyttävästi tässä videossa.
Tukista on ilmeisesti vähän lehtijuttuja, mitä kuunnellut, niin Tukista olisi vähän niinku pula. Ilmeisesti nyt ei kauhean paljon porukka mettää myynyt. En ole kyllä yhtään seurannut tai ollut kenenkään kanssa jutuisees hinnoista, mitä Tukista tällä hetkellä maksataan. Se mäntynyt vissiin vähän, kuulemma vähän niinku huonoa tällä hetkellä. Toivotaan, että se nyt sit vähän paranee. En tiedä mitä se Putinin kahjo meinaa nyt sit taas. Niillä vienti tulee tai vienti. Sieltä ei tuotu ainuttakaan pyöreitä puuta Suomeen. Sekin sit tulevaisuudessa varmaan aika lailla merkkaa iso osa, mut kaikki ehtii muuttumaan niin pienissä ajoissa. Voi olla, että sekin pöhöveli tulee järkkiin jossain vaiheessa. Rullat raapasi sen verran paljon. Näit saisi olla silloin näitä työmaita, kun ne helvetilliset myrskyt on, niin ei haittaisi. Ei tarvitsisi miettiä kaatosuutta. Kaatosuuntaa en löytyy, ettei sen puolella. Nää on vähän huonoja nää myrskytuhot. Tää nyt on ihan kohtalaisen kokoista mettää jo paikotellen. Nyt ne on vähän pienempää nyt tässä kohtaa. Siinä mielessä, että jos tää osuu hyvää kasvavaa mettää, niin se on sitä vähän niinku tattisa moro silmettelet. Muutamia leimikoita, kun ollaan tehty, että ollaan vedetty avohakkuuks. Sen takia, että sieltä on kahteen kertaa käyty jo tuulekaadot etsimässä ja hakemas, niin se on sit vähän niinku menetetty siinä vaiheessa, kun ei siellä ole enää yksi runko siasu täällä, niin ei siitä oikein enää tuo vitsi. Siitä ei niinku tuottavaa mettää enää tulevaisuudeksi kauhean helposti. Ainoa koivu pystyy se siihen konkelaan. Hyvä tie. Joo. Tää oli nyt tämmönen video tällä kertaa. Eli kun tulee 2000 tilaajaa täyteen, niin tuossa joku ehdotti, että tekee jonkun kilpailua joku pieni palkinto siihen sit vähän niin ja en nyt vielä tiedä millaisen kilpailu sitä nyt sit tekisi. Olisi vähän joku mielekäs. Laittakaa jakaa.
videoita ja käskekää poruka tilailee, jos on sellainen, ketä aiheesta on kiinnostunut. Niin, koitetaan tehdä parempia videoita tai jotain muuta. Yes. Moro.